Makkonen metsässä, Makkonen metsässä. Niin Rauno, metsäähän ei kannata ostaa nykyisin Suomesta, ei ainakaan täältä Lapista. Ehkä noin, mutta toisaalta sitten taas täällä Lapissa, jos ostamaan se metsätilaa hyvin hoitaa ja vanhat kunttaset kuusikot uudistaa, tekee tiestöt ja muut kuntoon, niin kyllä se minun mielestäni voi vaikka kannattaa ja kannattaakin. Metsässä. Kun sä hankit tätä metsää, niin mitkä on ensimmäiset toimenpiteet, mitä tehdään itse metsässä? Ensimmäinen lähtökohta on aina se, että koko tila laitetaan kuntoon. Onko muita arvoja, mitä metsäomistajat täällä pitää mielessä? Tässäkin on hyvät metsästysmaat, kalastus näillä vesillä ja tämä vuosi on tosi hyvä sienivuosi, vaikka ei uskoisi, että täällä on sientä, niin tosi paljon. No kun puhutaan metsän talousarvoista, mutta on myöskin näitä immateriaali- eli aineettomia arvoja. Voiko ne muuttua myöskin rahaksi? Joo, voi muuttua ja mä olen ihan yleisestikin semmoista slogania käyttänyt, kun että metsän suojelu on osa kannattavaa metsätaloutta. Voit perustaa pysyvän yksityisen suojelualueen, jolloin metsä jää omistukseesi. Korvaus on suuruusluokaltaan kohteen puukaupan arvo verojen jälkeen. Voit myös myydä suojelukohteesi valtiolle verottomana tilakauppana. Jos taas teet määräaikaisen 10 vuoden rauhoituksen, korvataan kerralla noin 1/3 puuston arvosta. Tarkempia tietoja vapaaehtoisesta metsänsuojelusta saat Metsä- ja ELY-keskuksesta. Metsässä. Täällä on hyvät toimivat metsänhoitoyhdistykset. Puun ostajat on kyllä auliita auttamaan kaikissa metsäasioissa. Ja tietysti jos tehdään tämmöisiä isompia töitä, teitä, ojituksia, tämän tyyppisiä, niin tietysti myös sitten Metsäkeskus ja Otso siellä on hyvä yhteistyökumppani. Metsässä. Miten tämä ojitusten tilanne? Siihen suomalainen metsäyhteiskunta on aikanaan satsannut paljon. Mitä pitäisi tehdä? Jos vanhat ojat alkaa olla tukossa, niin kyllä se metsänomistaja ja valtio edun mukaista laittaa ne kunnostusojitukset ja nykyään aika usein laitetaan myös sit se mettäsi kuntoon. Lapissa kannattaa miettiä sellaista vaihtoehtoa, että jos on hankkimassa tilaa, että voi ottaa siihen vaikka muutama kumppani mukaan. Eli tehdään tämmöisen metsäyhtymä. Ja sitten jos siitä haluaa kehittyneen muodon, niin kannattaa miettiä yhteismetsää. Ja voi myös liittää tietysti tilasta yhteismetsää, niin silloinhan saa sitten metsästysmaita ja muita paljon enemmän. Metsässä. Oleellista on se, että sitä ei metsänomistaja tule ajatelleeksi, miten isosta omaisuusmassasta metsässä on kysymys. Metsäomistus on vaivatonta, pääse kuitenkin sellaiseen tasaiseen +/- tuottoa. Kyllä aina metsästulot on isommat kuin kulut, kun sitä oikein hoidetaan.